Bussissa poika ottaa tyttöä kiinni kädestä. Kertoo kohonneesta bensan hinnasta. Minä mietin, kuka kertoisi minulle? Kuka ottaisi kädestäni kiinni ja puhuisi mitä vain, kunhan katseellaan koskettaisi tyhjää sisintäni? Kunpa joku hetkeksi istuisi viereeni ja kiireettä kuuntelisi, kun kerron sudenkorennon ensi lennosta, varpusen katseesta parvekkeella, kissan pehmeästä turkista ja aamu heräämisen hetkistä. Niistä kertoisin, jos minulla olisi kuulia. Ei minulla muuta ole kuin nämä muistot, nämä kohdatuksi tulemisen kokemukset. Kuuntelen hengitystäsi ja pelkään hetkeä, kun sinua ei enää ole. Pelkään vanhenemistasi. En ryppyesi määrää, en hiustesi lähtöä, vaan sitä, et enää muista, et tunne. Minä sitä seuraamassa, sinusta luopumassa, sinua luopumisestasi lohduttamassa, hiljaa kuiskaamassa. Rakastan sinua yhä, valuvien kyyneltenkin läpi. Sinulla vain kissa vastaamassa katseeseesi, kuulemassa ajatuksiasi, hengittämässä samaa ilmaa. Kissalla vain sinut. Teillä yhteinen äänetön rukous. Kiitos, että joku välittää minusta, tarvitsee minua päivästä toiseen. Pieneen kapenee elämä. Ulkopuolelle jää kaikki turha. Hetkessä hiipii hiljaisuus. Toiveet jäävät. Saisinko vettä? Tulisitko lähemmäs? Pitäisitkö kädestäni kiinni? Antaisitko anteeksi? Pääsisinpä jo kotiin. Kuinka sinä näet vanhuuden?